seuraamasta Tikkiusaamassa, ja tällä kertaa aloitetaan peli, jonka moni teistä tietää, tunnistaa, kaikki mahdollinen, ja jos ei millään tavalla niinku värähdäkään aivoissa, että mikä helvetin peli tää on, niin sit on jonkun verran ollut kiven alla, koska tää peli, tää on joidenkin mielestä se kohokohta, ja mun mielestä tää on osittain, että mä oon ehkä enemmän karpon ihmisiä. Et sitten tulee tää Most Wanted. Most Wanted oli ensimmäinen Need for Speed, jota mä ikinä pelasin. Vai olikohan se toinen? Ei, kun taisi olla toinen, mitä ikinä pelasin. Mutta Underground 2 mä pelasin. Jos mä nyt oikein muistan, mä pelasin se oli ensimmäinen Need for Speed, ja sitä mä pelasin kaverilla. Mut sitten Most Wanted oli sellainen, jonka mä lainasin kaverilta PClle. Ja sitten kun mä joudun palauttaa sen jossain, kun mä olin joku, kun tässä on 15 näitä bosseja niin sanotusti, niin mä olin 11 bossin vetänyt läpi, just saanut helikopteri, kun se nyt oli niinku, että poliisihelikopterit rupeaa tulee perään. Niin sit mä joudun palauttaa sen pelin. Niin sit mä hankin tää PS2:lle, koska siihen aikaan mä olin PS2-ihmisiä just PC-puolelta mennyt takaisin. Mulla oli eka PS1, PC, PS2, PC, 360, sit mä oon taas PC:llä, nyt, kuten nyt on. Et mulla on ollut PC-konsoli niin kuin jatkuvasti. Niin. Ostin tää Blacker 2 silloin aikanaan. Ja mä pelasin sen läpi sit loppujen lopuksi. Ja sit mä hankin sen Carbonin ja sit Pro Streetin ja Shiftit ja se on niinku, se vaan jatkuu. Mut joo, mä oon kuvannut tän sarjan jo kahteen kertaan, yrittänyt kuvata sen. Ekan kerran 2015 vuonna PS2-versiolla. Ja sitten mä hankin PC-version tästä pelistä, niin 2016 nytten jo viime jouluna yritin kuvata tätä, mutta mä kuvasin sen ilman kommentaaria. Mä en ollut tyytyväinen koko helvetin hommaan, se mun ajaminenkin oli ihan kauhea. Se oli just sellainen sarja, minkä mä kuvasin keskellä yötä. No nyt tälläkin hetkellä on keskellä yötä, mutta nykyään mä oon paljon pirteempi yleisesti ihmisenä, niin tää onnistuu vähän paremmin. Mutta se on harmi, että tässä on loistavat musiikit. Tässä on ihan helvetin hyvät musiikit. Mutta kun mä joudun ottaa ne pois! Laitan sen tohon. Tässä on niin loistavat musiikit tässä pelissä, mutta mä en voi... Mä en viitti ottaa sitä riskiä siis tonne enempää, mitä mä äsken otin. Että nää video fläkkääntyis tai jotenkin. Ei ne todennäköisesti ei tulis copyright strikea tai mitään, mutta sinne tulee just se, että rupee tulee sitten noitten musiikin omistajien mainoksia näihin videoihin. Haluun pitää nää mun videot mahdollisimman mainoksettoman minna vitun suomen kieli. Joten mä en pistäisi musiikkiin, mutta jos mä muistan, mä yritän sinne soittolista, sinne videon tietoihin, jokaisen jakson videon tietoihin laittaa soittolistan, missä on tämän pelin biisit YouTubessa kuunneltavissa, että sit sä voi laittaa sen YouTube-soittolistan pyöri jollain toisella välilehdellä sen tässä samalla. Nyt on tullut tarpeeksi paskaa puhuttua. How's your car running? Paper. I need your pink slip. He's dangerous. Be careful. He'll swap paint if he has to. First, I'm gonna take your ride, then I'm gonna take your girl. Get ready for that. Stay focused. He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first. Oh.
Patrol Division. We have reported at least one mobile code 6 driver followed by police. I need all available units on this. Get him going. Code 3. Tuossa on nitro. Muutama juttu tästä sarjasta on se, että mä en aio käyttää nitroja, kuten... Missäkään Need for Speedis mä sanoin. Mä en kerkeä taas puhumaan, tähän tulee katsi. No mä puhun sitten myöhemmin. You picked the wrong street to run on. This is a nice car. Gauges, shifter, wheel? Is this all for show or is there something more I should know about? I'd like to take a little peek under the hood. Good idea. Let me tell you what's about to happen. We're gonna take your car, tear it apart, and see if it's street legal. You know, I'd lay odds that it ain't. Get a record down here. Looks like your racing days are over. Let me let you in on a little secret. Street racing in Rockport is finished. I've got a beautiful little surprise that's gonna tear you guys apart from the inside out. Now get out of the car. Attention Patrol Division. Units are in a high-speed pursuit of multiple vehicles, aggressively evading custody. Units in the area directed to clear and head up to provide cover. Next time, you won't be so lucky. Satana, koskekis! Vittu! You little motherfucker. Nice pinstripe. Varmaan näyttäisi 4K:na vielä paremmalta. Tää on resoluutio modattu versio tästä pelistä, että se muutamia juttuja joutuu muuttaa, että saa resoluution isommaksi. Tää on 4:3 peli alun perin. Mutta
tota, resoluutio modilla tästä saa ihan neiti 1080p kuva jos haluaa. Et noi hoodit ja nää on todennäköisesti venymiä. Mutta itse 3D ei ole venymiä. Väärä nappi. No niin, nyt on oikein kuva. Joo, tota... Nitro en aio käyttää kuin vain niissä ihme speed-trapeissa, mitä tässä pelissä on. Sellaisia nopeuskameroita. Niissä ainoastaan, koska... Mä en tykkää Nitro-ideasta muutenkaan, mutta tää peli on suunniteltu silleen, että ne speedtrapit on ihan helvetin vaikeita, jos et sä käytä Nitroa. Niin mä en jaksa alkaa tappeleen niitä speedtrappien kanssa sen takia, että mä kieltäydyn jostain Nitroista. Niin. Joten se on yksi ja mitähän muuta. Niin, sit toinen juttu, mitä mä yritän tehdä, on se, että jokaisen bossin, Blacklist-bossin jälkeen, mitä on 15, niin mä yritän vaihtaa auton. Että ostan uuden auton. Eli tästä tulee myös se, että mun täytyy miettiä, mitä mä käytän rahoja. Ja tää on se, mitä mä haluan tehdä just eri peleissä. Mä yritän sen pelin rahoilla tehdä tämän, nää pelit vaikeaksi. Kun mua ärsyttää se, kun peleissä annetaan liikaa rahaa. I tell you, Razor, he shadowed me. I couldn't shake up. Another bolt-on Wonder Boy looking to get smoked. Why don't we save you the grief and peel those parts right now? Bolt-on or not, that ride is hot. Faster than anything here. You obviously don't know your car, sweetheart. I know your ride doesn't have a chance. My 60-footer quarter mile, whatever you want to throw on the table, smokes anything here, including this pump gas kit car. Well, then where's your punk money then? $5,000. $5,000 says my boy will smoke this clown. What's your boy have to do with this? I ain't racing this nobody. And I ain't taking orders from some chick who just rolled onto the scene. Yeah. This here is the number 15 guy on the blacklist. You got a lot of rep to earn before you get to run with him. Thanks for the update. Are we doing this or what? I got him. Why don't we make it... $10,000. Oh yeah, you want to amp this up? Let's do it right. Yeah, give me the police. We got a couple of guys about to street race down here at the shipyards. You better send the cops right away. Maybe an ambulance too. I never want to see your face again. Mä unohdin kuinka... En mä sano niinku suoraan tyhmiä noin katsiinit on, mutta... Ja vähän silleen niinku huomaa, että on nuoremmille pelaajille suunniteltu noin katsiinit ja näin. Aina nuoremmille niinku just sellaisille teini-ikäisille. Road 6 body,
Vittu, kun mä voin sitä musiikkia pyörittää, että se musiikki on Need for, näissä vanhoissa Need for Speedissä ollut just se, se on ollut just loistava. No, nyt parin päivän päästä mä saa uudet kuulokkeet. Niin, mä pystyn kuuntelemaan musiikkia samalla, kun mä kuvaan näitä. Mutta sitten ei joudutte vielä erikseen laittaa sen soittolista. Saatessa on sama henkilö tässä kuskin paikalla. Lauta tää näyttää hyvältä. Mikä tää on? 2005 vuonna. Eli 12 vuotta vanha peli, ja se näyttää vielä näin hyvältä. Näköjään mun kaasu- ja jarrupolin liipasimet tässä mun leikkarin nelosen ohjaamessa toimii nappeina tämän pelin kunnan. Nice. Eli oikeastaan vaan kunnon vanha PS2-tyyli. Tää ajettavuus on vielä nykyäänkin hyvä. Mä en ymmärrä, miten ne uudet Need for Speedit on niin kauheita ajaa. Mitä helvettiä. Tietenkin niissä on ihan eri. Se, että Need for Speed meni siihen Frostbite-engineen, niin ajettavuus meni ihan vituiksi. No joo, se 2015 ne Need for Speed tuntuu semihyvältä ratilla, mutta pädillä ihan vitu paskaa. Mut nää niinku, näähän Black Boxin tekemiä, tää Underground 1, 2, eiku itseasiassa Most, toi Hot Pursuit 2, Underground 1, 2, Most Wanted, mikä on tää, Carboni ja sitten Undercover oli viimeinen mun mielestä, mitä Black. Vai tekikö Black Boxi vielä jotain? Mä en enää muista, mutta ne kaikki oli Hot Pursuit 2. Undercoveri oli kaikki tehty samalla pelimoottorilla. Good run. I like your style. Just make sure you watch your back with these guys, all right? See you around. Ehkä päivitetty myöhemmin, mutta what's up, poser? I'm glad you're putting it down out there. I really am, because I can't wait to get a crack at that ride. What? Didn't anybody tell you? You gotta put your ride on the line to run against a blacklist racer, and that is why people aren't stupid enough to do it. I'll be waiting. Mä vaan tykkään tosta grafiikasta, ei helvet. 2002-2005 siinä välissä oleva grafiikka. Se on niin mahtavaa. Niin simppeliä, niin ihan. He's dangerous.
Be careful. He'll swap paint if he has to. First, I'm gonna take your ride, then I'm gonna take your girl. Get ready for that. Hey, stay focused. He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first. Hyi helvetti, sillä on Mustangissa tollanen katto, mikä vittu toi. Mikä toi tuo katolla oleva härpäke? Onks se ilman? Mä en uskalla painaa mitään nappulaa. Ei tosta. Tässä Pemarin. Teoriassa ei oo sitä, mutta tänä ajan Need for Speed, just noin kattoo ilmanottoaukoo härpäkkeet, niin niitä pistettiin joka vitun ikiseen laitteeseen. Mäkin voin suoraan nostaa käteni, että mä laitoin Murcielagoon. Se oli mun lemppariauto ja näissä Need for Speedissä, niin mä pistin kaikki mahdolliset rumimmat paskat, mitä löytyy tässä pelistä. Eikä tos FPS oikeesti mene alaspäin, mitä helvetti. I got two units with me, we'll form the box on the south side. No mitä sitä voi odottaa 12 vuotta vanha peli, joka on resoluutio modattu ja... Muuten tää on ihan vakio, siis tältä se on näyttänyt. Ota vaan vasemmalta ja oikealta, laita se musta palkit siihen, niin... Siinä on se näkökyky, miltä se on näyttänyt tasan tarkalla. Pemari. Thank you for the ride. I knew you weren't blacklist material. Hey, where's your punk money now? What happened? What happened is he's all show and no go. She's mine now. And I'm gonna ride her like you never could. Hard and flat out. Hey, Mia. Sweetheart. The winner circle's over here. Bus stops that way, champ. The UC thought you were the one. But you're mine now. Hey, where's your fancy ride? Who cares? He's not gonna need him where he's going. And they're gonna love you in the big house, baby. Get in. I heard they didn't have enough on you. Guess it's hard to nail you for street racing when you don't have a ride. Razor set you up. He messed with your car. Gets worse.
He's number one on the blacklist. And he used your ride to get there. To get back in, you have to become notorious. Win races and build up your bounty. I've hooked you up with a place to lay low in. But first, you gotta get yourself a new ride. Hey, Ed, it's Mia. I got a friend coming by. Do me a favor, hook him up. Thanks. I owe you one. Thanks for having played Need for Speed Underground 2. Niin, mä oon kuvannut Underground 2-stakin jo varmaan 2-3 kertaa sit sarjaa, mutta mä oon vieläkään tyytyväinen siihen, niin mä joudun aloittaa senkin uudesta alusta. Mutta jos mä oikein muistan, niin jos sä oot pelannut Underground 2, niin sä saa 10 tonnia ekstraa tähän peliin. Eli sä pystyt normisti ostamaan nää 3 autoa. Mutta jos oot pelannut Underground 2, niin sit sä pystyt ostamaan tämän Golfin GTI:nkin. Ja se ensimmäinen Blacklist-kuski ajaa tällä Golf GTI:llä, joten... Ja se... En mä nyt tiedä, onko se se... No on se selvästi parempi kuin nää. Millä sitä aloittaisi? Tällä mä viimeksi aloitin, kun mä kuvasin, mutta... Kun nää on taas niin saatanan tylsi. Mitäs muuta siellä sitten on tulossa? Se on loistavaa, kun sitä Bemarin M3:sta ei saa kareeria oikeastaan. Niin kun sä et voi ajaa koko tätä, tai kareeria, siis sitä tarinaa, niin et voi ajaa missä vaiheessa sillä Bemarilla kuin loppupuolella. Siellä loppupuolella sekin on just silleen niin lopussa, että sen jälkeen kun sä saat sen auton, niin ei ole mitään tehtävää. Ja sit se on just se GTR-versio. Sitten on olemassa kyllä se onko se CSL-versio? Se on, mutta sekin on vaan tonne Quick Race-puolella. Noniin, Raihan valitsis nyt se saatana auto. Mä en ihan huvikseen tällä. Hey, it's me. Check out your map. Head up to the location I told you about. I'll meet you there. Later. Mä yritän nyt ottaa autoja, jolla mä en oo yleensä ajan. Mä otan tää. Tatti on vähän herkkä. Pystyykö tässä säätää Datsuneen sinne? Pääskö vai toi tee? Nyp. Jep. Ei pysty. Tässä on niinku Dead Zone ollenkaan. Tää kääntyi pienimmästäkin. Järvi suunta. So you found it all right. What do you think? You can store your ride here. Consider it your safe house. You can use it to lie low when your heat gets too high. If you want to take out Razor and get your ride back, you got a lot of work to do.
You have to work your way up the blacklist and take out everyone on the way. As far as they're concerned, you're just working to get back into the blacklist. Pick the right event, get enough bounty, and you can challenge a ranked racer. Once they're all out of the way, Razor's all yours. Cool? I'll let you get back to business. I'll call you when the time's right. Later. Ai niin, ja sit mä en aio vetää tätä free roamina oikeastaan ollenkaan. Vaan mennä on suoraan täältä hyppiä jokaisen kisaan. Koska sinne se on oikeastaan toi free roam tässä pelissä, niin sä vaan ajat paikasta A paikkaa B. Et tietenkin noihin autokauppoihin näihin joutuu ajamaan. Niinku ajamalla ajamaan tuo free roamissa. Ja kyllähän noihin kisoihinkin pois. Sitten tietenkin free roamissa olisi poliisit, mutta kun ne poliisit ei... Niitä on niin helvetin helppo välttää. Siellä free roamissa, että siinä ei edes sitä riskiä. Et poliisit lähtis niinku perään siinä kun se free roamat, niin ei mua kiinnosta ajaa free roamissa sen takia, että se ehkä kerran tai poliisit lähtis perään. Miks musta tuntuu, että toi framerate ei pysy tasaisen? Mä tiedän, näkyykö se teille, koska toi video on 30 fps, mutta... Ihan kun toi framerate pomppisi. Jos tää video screen tearaa, eli... Tulee sellaisia repeilyjä siinä videossa, niin mä en voi sille yhtään mitään. Joissain näissä vanhoissa peleissä, kuten Return to Castle Wolfenstein, niin siinä ei pysty säätämään hertsejä erikseen, niin se ottaa näytön hertsejä, päänäytön hertsejä mukaan, ja mun päänäyttö on 144 hertsinen penku, ja kuvauslaitteesta on 60 hertsinen, niin mä pystyn sillä erikseen säätämään niille molemmille sitten hertsiin. Ja kun niitä ei pysty säätämään, niin sillä alkaa repeillä. Ehkä. No tutoriaali. Mä en oo tekstiversiota ajo ollenkaan. Ollenkaan lukee, jos te haluatte lukea sen, niin paussatakaa, jos kerkeet. Nyt vähän viritetään autta, ei viritetä, laitetaan hirveitä podikit. Se mikä tässä pelissä oli jännä Underground 2 jälkeen oli se, että tässä ei voinut erikseen vaan enää puskureita ja näitä, vaan oli pakko laittaa podikittejä. Kun taas sitten Carbonissa tuotiin molemmat, että pystyi laittamaan podikittejä. Ja sitten niitä kauheita erillisiä puskureita. Sinänsä me tässä Most Wantedin kohdalla mentiin Underground 2. Niin taakkepäin tässä customoinnissa. Tosin nämä bodykitit jotkut on ihan hiljaa, hyvän näköisiä.
Tääkin on ihan kivan näkö. Siis joku näistä on ihan kauheet. No siis tää! Tää on suoraan Super 2 tonninen. Silloin kun tää peli tuli, niin nää puntot oli Super 2 tonnisessa. Tässä muuten huomaa, tää kamera liikkuu, se on sen takia, koska tossa tatissa ei ollenkaan Dead Zonea. Joo, tää on suoraan Super 2 tonnisen. Ehkä perseestä se ei ole. Perseestä se on liikaa levennetty. Mutta tää on niin Super 2 tonninen. No sit tää menee taas tasolle. Nähän on ihan päästä heitetty. Uusissa Need for Speedissä ne on aitoja korisarjoja, mutta näihin vanhoihin Need for Speedeihin, kun noi niinku ajoneuvolisenssit ei ollut niin striktejä, mitä ne nykyään on, niin oli paljon vapaampaa tää näitten osien designi, joka vähän on varmaan huonokin asia ollut, mutta sinänsä mä en edes haluaisi tuhlata rahaa tähän autoon, koska mä tarvin rahaa sitä seuraavaa autoa varten. Joo, en oo saatana tuhlaamassa. Värine ehkä vaihda. Täällä on kirkkaan syöni. Täällä on kirkkaan syöni! Pitäisikö laittaa kirkkaan pinkki? Oi, nyt on loista. Nää. Se super 2 tonnisen. Super 2 tonnisen ton korisarjan mä olisin ihan hyvin voinut laittaa, mutta 5 tonnia korisarjasta. Ei kiitos. Kuitenkin sen, jos mä olisin laittanut se korisarja, niin olisi vaan tehty. Jumalauta, tää peli on kova ääninen tietokone. Poliisit! Ei mun edes tarvi virittää näitä autoja varmaan koko pelin aikana, kun ei ne potit mene hirveen kova. Ehkä niihin bossiin juttuun niin kyllä. Jos mä oikein muistan, niin se oli vielä tässä pelissä oli vielä silleen jännästi, että kun Blacklist-kisoissa, kun tossa alussa sanotaan, että sun pitää laittaa auto pantiksi, ja sit sä menetät sen, jos sä häviät sen kisan. Niin jos mä oikein muistan, niin tässä pelissä, jos sä häviit sen Blacklist-kisan, niin sä voit uudelleen yrittää.
Täältä menetään autoa, et mitä. Bravo 27. Yeah, this is Charlie 24. Can you confirm reports of a possible hit and run in the area? Our code 6 may still be around. Muistan näin bountyt. Ja vitun milestone event. Aa näin. Yli 2 minuuttia ja 2 poliisi. Torjaan. Nää on ne missä mä puhuin, missä mä meinaan käyttää nitroa, jos mä käytän. Onneksi tää ei oo paha 130 mitä ajaa tuohon. Tyttiin. Vittu frame rate, mitä helvettiä. Ah, niin tossa nappulas voi, joo, alaspäin kun painaa, niin voi suoraan aloittaa se hyvä. Ei tarvi mennä maailmenuun, tai sen menun kautta. Ei tossa loppujen lopuksi menetä oikeastaan ollenkaan tätä peliä, vaikka ei freeroll. Jumalauta tää frame rate, mitä vittua tälle pelille on tapahtunut. Tää peli ei niinku käytä mun... Tää on niin huonosti optimoitu nyt uudelle hardwarelle, että... Ei tää käytä kun se 15% prossua ja... Näytöohjaan periaatteessa idla. Kun mulla näytöohjaa idlaa 975 MHz. Vaan just sen takia, kun mulla on monta näyttöä. Normisti näytöohjelmat yhdellä näytöllä itlaa 150. Niin tässä se nyt se ei se tee sen enempää töitä tuon näytöohjaan kuin se, että se olisi työpöydä. Se siinä onkin, että mulla on V-synkki päällä, niin sen takia se ei tee sitä. Jos mä ottaisin V-synkin pois, niin todennäköisesti toi FPS nousisi taivaisiin, mutta sitten rupes tulee screen tearingi. Jopa mulle. Ja mä en ainakaan halua nähdä screen tearingi. Tää on hyvä ajaa tää vielä. Tää taisi olla ainoa peli, missä tää Fiat edes oli. Mä en muista, onko tää ollut missään muussa Need for Speedissä ikinä. Tää on sinänsä aika outo valinta. Kaksi poliisiautoa ja kaksi minuuttia täytyy olla. Ajaa karkuun. Ja tää on vaan tagia.
Eli pitää vaan koskettaa. Ai niin, sekin. Sekin kun tota, sen 2015 sen Need for Speedin poliiseen sanotaan paskoiksi. Paskoiksi niin tota. Et ennen Need for Speedin poliisit oli paljon parempia. Vittu, palakkaa takaisin tähän peliin. Ei jumalauta, nää on tyhmiä nää poliisit tässä pelissä. Need for Speedissä ei ikinä ollut hyviä poliiseja. Se vaan, ne vaan tuntui hyviltä poliiseilta silloin aikana, kun ei osannut vaan ajaa. Koska nyt mä oon pelannut sen kaksi kertaa yrittänyt tätä sarjaa kuvata, niin niiden molempien yritysten kohdalla mä oon huomannut, kuinka helvetin tyhmiä nää on. Sitten kun lisätään nää. Nää, millä pystyy rikkoa asioita. Sitten nää piilopaikkoja, joka helvetin paikka. Ei vittu, mä en ollut tarpeeksi kauan siinä. Mä haluun ton Bountyn korkealle. Tota Bountya mahdollisimman korkealle, niin tässä heti alussa. Alussa, niin sit loppukohden voi vähentää sitä Bountyn keräämistä. Niinku nyt jo melkein eveidaamassa. Jos mä lähden tästä sinne tähän, niin tuo on se aika tyhmä. Tosin poliiseja on ihan helvetin vaikea tehdä loppujen lopuksi varmaan, koska mitä nyt tossa just yrittänyt. Esim. GTA:ssa niitä pakohommia, niitä ollaan leikitty polla ja rovea ja näitä, niin se on ihan helvetin vaikea seurata jotain toista. Toi on jo idioottimais, mitä se nyt tuo tekee. Se on nyt saatana Forse yhtään mitään. Kuuske premi! Woo! Unit down, repeat, unit down, unit down.
guys out. I'll call a spear move. PCP, stand by. I'm closing in on the last known direction. I lost him. Get units on my point to set up containment. Ei, en keren. Kerkeen. Älä näe. Ei vittu se näkyy. Ai niin, sit tää backup-järjestelmä tässä pelissä on järjestelmä. Tylsä ja tyhmä. Mä oon poliisiasema edessä täällä auton kanssa. Hey man, that chump Sonny is looking for a run. He's still pretty fresh on the blacklist, so now's your chance. Don't blow it. Niin joo, sitten... Vähän tuntuu... Peli tuntuu niin tyhmältä alkaa selittää peli, tämän pelin ominaisuuksia, kun tietää, että aika moni tietää tämän pelin, miten tää toimii ja kaikki mahdolliset, mutta... Jotka ei tiedä, niin ton Sonyn auton on mahdollista saada tämän kisan lopussa tietysti korteista. Ja mun mielestä sen... Enpäs mene sanomaan. Mä vielä muistan, kun junnuna mulla oli vaikeuksia jopa tämän bossin kohdalla. Siis silleen, että mä en heti ekalla päässyt tästä läpi. Niin nykyään silleen, tosta noin vaan. Ei se loppujen lopuksi on vaikea. No itse sit tuli junnuna sillä tuhlattuu paljon, niinku siis kaikki rahat tähän autoon blacklistiin varten. No niin, nyt on vittu, nyt on Fiatissa teho! Niin, sitten loppujen lopuksi tän pääsee vakio Fiatin. Jos mä oikein muistan, niin yhden kerran, kun mä yritin tätä peliä pelata läpi, niin tää vakio Fiatilla pääsee 3 ensimmäistä blacklistia läpi. Mä oon käyttänyt tätä Fiatia moneen kertaan, mutta sitten samalla Lexus. Ainoa mitä mä en oo käyttänyt... Taitaa olla se Chevy Cobalt. Mä en yhtään voi sanoa, että onko ikinä. Etten olisi ikinä käyttänyt. Ehkä on kerran kokeillut. Ehkä. Ei kyllä tuu mieleen. Kun Pro Streetissä ne pakottaa sun käyttää melkeinpä Chevy Cobalt SS. Sony tulee kaasua, räyhä kaasua. Mitä vittua se vaan tulee eteen? Saatana! Vittu nää jenkit ei osaa yhtään ajaa näillä autoilla.
oikein kuulee, että se päästi kaasulta tuossa suoraan. Nyt se toinenkin. Mut loppujen lopuksi kun miettii tätä peliä ja katsoo minkä tyyppinen tää kareeri, story juttu on. Aa, vittu, ei tosta kannattais mennä. Niin. Tää on hyvin grindaa tyylistä. Siis sä vaan kisalta vaan. Sä vaan ajat kisoja. Mut sinänsä se, sehän siinä oli siinä Underground 1. Mä tykkäsin Underground 1 sen takia, kun se oli, siitä oli koko se... Se... Free roaming -osio otettu pois. Siinä ei ollut free roamia. Mut sit Underground 2. Se on pakotettu. Se free roaming. Se on ajettava jokaiseen kisaan. Se on ajettava joka helvetin paikkaa. Tässä se on puoliksi pakotettu, että sun on ajettava jokaiseen autokauppaan ja viripajalle ja näin, mutta sitten näihin kisoihin sä vaan avaa palikoon ja mietit niin. Ihan kuin Underground 1, joka on loistava. Koska onhan toi Open NS Open World, no onhan tää Open World. Niin onhan se ihan hieno idea ja bla bla bla, mutta loppujen lopuks... Nää. En mä oo ainakaan sellasii, ketkä haluu. Mieluummin mä halusin helvetin hienon näkösiä niinku yksittäisiä reittejä, kuin se, että on yksi iso open world, joka on tehty mediocre tasolla. Se taas, kun tehdään yksittäisiä ratoja, niin silloin pystytään piilottaa paljon virheitä paremmin ja se näyttää paljon paremmalta. Kun taas open world -jutuissa, niin kaiken täytyy näyttää jotenkin hyvältä ja sitten kun se on aina se jotenkin hyvältä, niin loppujen lopuksi mikään ei näytä hyvältä. Vaan se on kaikki on sellaista, ihan ok. Markkereita, ei kortti. Niin, tässä on niinku kysymysmerkkimarkkereita ja täällä on se auto. Mut sitten, jos et sä haluu ottaa randomia, niin sitten sä vois suoraan. Että hei, mä haluun performanceja lisää. Niin siitä vaan performance. No siinä tuli pink slip. Se mitä meinasin sanoa on se, että mun mielestä joka ikinen pelaaja saa tän ensimmäisen blacklist-auto itselleen. Mä en viittinyt sanoa sitä sen takia, koska sit se olisi ollut kuitenkin, että mä sais sitä.